Mä tulen Koillismaalta Kuusamosta. Kuusamossa kalastaminen on ollut satoja vuosia tärkeä ammatti tai elinkeino. Noin 10-15 vuotta sitten niin tällä alueella näytti, että kalastaminen voi jopa, tai ammattimainen kalastaminen voi jopa, tai oli hiipuva ammatti. Sitä mietittiin alueella aika paljon, koska meillä on kuitenkin niin sanotusti luontaiset edellytykset olemassa, eli meillä on paljon vesialueita ja muuta. To improve this situation, local fishermen turned to Axis 4 and formed a fisheries local action group in the Koillisimo region. Minut valittiin kalaliider-aktivaattoriksi, koska minulla oli kokemusta muilta teollisuuden aloilta, mutta ei niinkään kalataloudesta. Ja pystyin tuomaan alalle enemmän liiketoimintaosaamista ja markkinoinnillista näkemystä sinänsä perinteelliseen kalastuselinkeinoon. With the support of the flag and its flag manager, fishermen united and developed a cooperative that soon led to further investments, like the Kalatalo Fish Handling Centre. Elikkä tämähän sinänsä se kalatalousryhmän kautta tuleva raha, tämä niin sanottu SX4-rahasto, niin sehän ei ole niin kuin kauhean iso, mutta me olemme onnistuneet käyttämään sitä hyvin tällaisena, sanotaanko sytykkeenä tai vipuvarsirahastona, mikä on sitten taas johtanut esimerkiksi Kalatalon tapaisiin isoihin investointeihin, mitkä on tullut tältä elinkeinokalatalouden tukirahaston niin kuin isosta potista, niin sanotusta SX2. Kun meillä tässä kalatalolla on tosiaan kalastajia ja kalankasvatus- ja kalan jalostusyritykset kaikki niin kuin tässä samalla pihalla, niin se on tosiaan tällaista uudenlaista ajattelua ja uudenlaista keskustelua. Eli se menee pitemmälle jalostettuna käsiteltynä eteenpäin ja se taas tuopi sille kalalle lisää arvoa ja tuopi työtä ja hyvinvointia tälle meidän alueelle. Toinen pää taas kalatalosta on tämä meidän Koillismaan luonnonkala. Toisessa päässä kalataloa toimii tämä kalajalostusyritys Kitkaherkku. Ennen tätä kalatalon valmistumista toiminta oli monessa eri paikassa ja tilat olivat vanhat, mutta nyt kun saatiin nämä uudet tilat ja kaikki saatiin toiminnot siirrettyä samaan paikkaan, se on mahdollistanut, että nykyaikaiset hygieniavaatimukset ovat täyttyneet kaikki ja voidaan sitten laajentaa myös toimintaa. Ja tällä hetkellä tilanne on jo niin hyvä, että olemme jopa alkaneet harkitsemaan, että voisimme alkaa viemään tuotteita ulkomaille asti. When the Kalatalo Fish Handling Centre was finished and the facilities fully functioning, the fishermen and the flag started thinking about developing a brand. The flag suggested to apply for an EU-protected denomination of origin that would promote a very specific kind of local fish, the Kitkamvisas. With this protected denomination, it was then possible for the fishermen to start a whole new range of projects with the help of their regional business development centre, Naturpolis. Tässä panostetaan siihen, että ihmiset tietäis, että mitä se Kitkamvisas tarkoittaa ja alkuperänimisuoja, mitä se tarkoittaa sille. Koulutuksia on kalastajille, kaupan, ravintola- ja matkailualan ammattilaisille. Sitten näitä eri sidosryhmien koulutuksia, tuotekehityskoulutuksia on ollut vetämässä Jarmo Pitkänen Studioravintola Tundrasta. Ja hän on oikein ammattilainen näissä kalatuotteissa. Kalastaminen on monta sataa vuotta vanha elinkeino tällä meidän alueella ja niin kuin ihan sydämestäni toivon, että se olisi vielä tulevinakin vuosina ja vuosikymmeninä, vuosisatoina, niin aina niin kuin pystyisi uudistumaan.